Ahosen palstalla on ilo katsella työn tuloksia, toteaa työnjohtaja Kataja kiertäessään metsämitassa. Lukuakin kertyy sangen paljon. Suoria ja sileitä ovat pölkyn päät. Hyvin on saha leikannut. Samaa ei voi työn laadusta ja määrästä sanoa Kanervan palstalla. Sen voi todeta jo ensi silmäyksellä, eikä metsä kuitenkaan ole huonompi. Kovin näyttää työ raskaalta. Eikä työn jälkikään ole kehuttava. Kovin ovat vinoja. Voimaa ei puutu, mutta olisiko vika työkaluissa? Täältähän niitä löytyy. Kämpällä on työkalumestari, jonka neuvot varmaankaan eivät olisi pahitteeksi. Taival on tehty ja perillä ollaan. Terve, terve. Tulin saamaan oppia. Aloittakaamme kirveistä. Tavallisimmat metsätöissä käytetyt kirveet ovat seuraavat. 12-2, teho hakkuukirves ja teho halkaisukirves. Hyväkasvuisesta koivusta rinnan korkeudelta otettu varsipuu kuivatetaan kuorittuna pölkkynä. Veistetään lankuksi pintapuu kapeaan sivuun. Vanhaa vartta tai vaneerista mallikaaviota käyttäen piirretään varren sivukuva, pintapuu varren seläksi ja tyvipää silmäpuuksi. Veistetään tarkoin viivojen mukaiseksi ja viimeistellään puukolla. Silmästä poistetaan rosot ja reuna pyöristetään molemmista päistä. Kulunut viila kelpaa hyvin tähän työhön. Merkki nupin keskikohtaan, varren mahapuolen keskiviiva ja terän suu yhdensuuntaisiksi. Veistämisen helpoittamiseksi piirretään silmän muoto tukkapuun päähän ja silmäpuu ohennetaan loivasti silmän täyttäväksi. Terä paikoilleen ja sivuasento tarkistetaan tasaisella pinnalla. Sopivasti on koukussa. Liika pois. Parisen senttiä tukkapuuta jätetään jäljelle. Käärmekiilat tehdään kuivasta kovasta hongasta tai männyn pinnasta. Silmäpuun ulkopää haudotaan pehmeäksi kuumassa vedessä tai paahdetaan tervalla. Napakat iskut. Jotta tukkapuu jakautuisi tasaisesti silmän reunoille. Halkaistaan se etukäteen taltalla tai toisen kirveen kasalla.
Tehokirveet kiilataan 2, silmätupeliset 1 käärmekiilalla. Reunat viistetään puukolla. Merkki kiilaan tukkapuun pään kohdalle, sillä varsi halkeaa, jos kiila lyödään läpi silmän. Tukeva alusta ja terä ulospäin, ettei satu tapaturmaa. Kirvestä riiputetaan kiilasta, kun kiilan pää on saatu lyödyksi sisään. Suoraan alaspäin, terävät iskut. Perillä on, kauniisti meni. Liika pois ja sitten toinen kiila. Teränpuoleinen kiila lyödään aina ensin, jotta sivuasento saadaan säilymään muuttumattomana. Merkkiin asti, mutta ei pitemmälle. Tukkapuu katkaistaan 0,5 sentin mittaiseksi ja reunat viistetään puukolla. Vuosirenkaiden suunta täytyy olla varressa ja kiilassa sama. Tasaisesti on jakautunut. Apuviivat sivujen veistämistä varten piirretään kätevästi mallikaaviota käyttäen. Liikapuu veistetään kirveellä ja loppusilaus vuollaan puukolla. Varren mahakkuus täytyy säilyttää, samoin ponnen, etteivät sormet puristu yhteen. Hyvämuotoinen tukeva nuppi estää tapaturmia. Ja tuloksena on käteenkäyvä, miellyttävä varsi. Silmätupellisessa 12-2 kirveessä lyödään korvakkeet varrestuksen ajaksi ulospäin, jotta varsi paremmin menee paikoilleen. Kiilaamisen jälkeen lyödään korvakkeet alkuperäiseen asentoonsa. Kasoiltaan pyöreäksi kulunut kirves on vaarallinen. Tahkottaessa palautetaan muoto entiselleen. Samalla voidaan tahkon kulutuspinnan virheitä korjata. Halkaisukirveeseen ja kaikkiin silmätupellisiin kirveisiin tahkotaan paininpuuta käyttäen tasalevyinen suora tahkousjälki, terän muotoa noudattaen. Sopivin terotuskulma on suoran kulman 3. Terän suu vahvistetaan kovasimella hieman jyrkempään hioen. Paksuksi kuluneeseen terään on syytä tahkota loiva ohennustahkous, jotta terä paremmin pystyy tunkeutumaan puuhun. Ohutteräinen teho-hakkuukirves ei kestä suoraa tahkousjälkeä, vaan se tahkotaan tasaisen pyöreväksi keinuttamalla kirvestä ranneliikkeen avulla. Tasaisesti ohenee, ja terän suukin on sattunut keskelle. Teho-hakkuukirveenkin teroitus viimeistellään kovasimella hieman jyrkempään kulmaan hioen. 0,5 milliä leveä hiontajälki riittää.
Kirves on kunnossa. Mutta miten on sahanlaita? Siitäpä seuraavassa.